suosikkeista lähtee vasta 7. sieltä rytmitanssin jälkeen vapaan tanssiin. He ovat siis Kanadan 31- ja 34-vuotiaat Laurence Fournier, Bertri, Nikolai Sørensen. Eilinen rytmitanssi oli katastrofi heille. He kaatuivat Twizzle-sarjassa, menettivät koko elementin ja sen vuoksi ovat nyt tässä kohtaa kilpailua. He todella olivat vahvimmat ennakkosuosikit, mutta tänään on mahdollisuus parantaa. 4-minuuttinen vapaa tanssi. Yksi vapaa tanssin askelsarjoista on yhden jalan askelsarja, jossa vaikeat käännökset seuraavat toisiaan. Erinomainen sellainen nähtiin juuri kanadalaisilta. Jatkuu tässä hienossa yhdistelmänostossa. Ensin pyörivä ja sitten paikallaan pyörivä. Yhdistelmänoston enimmäiskesto on 12 sekuntia. Tänään nuo Twizzlit sujuvat heidän tasolleen, eli vahvasti plussan puolelle. Vahvoilla, todella vahvoilla kaarilla ja upeilla käännöksillä oli tuo diagonaalin muotoinen suora askelsarja otteessa suoritettu. Sitten on tanssipiruetin aika. Musiikkiin sommitellut 3 avustettua hyppyä muodostuvat yhden koreografisen liikesarjan, ja tässä tulee seuraava. Tämä on koreografinen askelsarja. Sen tarkoituksena ei ole hakea vaikeutta, vaan nimenomaan tehdä taidetta jäälle. Eli elementillä on kaikilla sama perusarvo, ja tuo laatu mistä ratkaisee. Ohjelman toinen nosto oli siinä. Se oli kaareva nosto. Ja tällaiseen koreografiseen piruetin kaltaiseen elementtiin päättää tämä pari. Laurence Fournier-Bedrin, Nikolai Sørensen. Siis maailman huippuluokan pari. Sanoisin, että jos ette vielä ole heihin kiinnittänyt
huomiota, niin toivottavasti kiinnitetään tällä kaudella. Nimittäin sanoisin, että maailmanmestaruuskisoissa he ovat todella lähellä kärkeä ja himoitsevat mitalia. Ehdottomasti. He ansaitsivat ensimmäisen arvokilpailumitalinsa viime kaudella luistellessaan 4 maanosan kilpailussa hopealle. Ja se todella oli heidän pitkän uransa ensimmäinen arvokilpailumitali. Ja sen takia he aloittivat siis täältä Finlandia Trofista tämän kauden kansainvälisen kilpailukautensa. Ja tuo eilinen suuri epäonnistuminen rytmitanssin twisseleissä. Ja tietysti sitten se vei hiukan sitä koko rytmitanssi alaspäin. Ei tietenkään ollut sitä, mitä he lähtivät tältä kauden aloitukselta hakemaan, mutta kertoo taas siitä, että kuinka maailmanluokan parista on kyse. He ovat täysin koonneet itsensä tälle päivälle. Ei jälkeäkään eilisestä epäonnistumisesta. Ja taas kerran haluan palata siihen seikkaan, josta näiden kilpailuiden aikana on muutaman kertaan puhuttu. Heillä oli viime vuonna nappi vapaa tanssi, Zorro. Ja sillä todella siis sen ensimmäisen arvokilpailun mitalinsakin nappasivat, joten vaikea oli varmasti heilläkin lähteä ylittämään tuota huippukoreografiaa. Aika samoihin kyllä nyt mennään, ellei yli tällä Notre Damella. Ennätyspisteensä tältä kaudelta ovat 120, viime keväältä 128, nyt vain 120. Se näkyy siinä, korkeat pisteet he saavat ilman muuta yli 9 esittämispisteissä, mutta sieltä puuttuu siis jälleen yksi elementti, eli tarkkuutta nyt sitten seuraavaan kisaan. Johtoon he menevät ilman muuta.